me olemme saavuttaneet Suomessa jo jossakin mielessä riettomamman yhteiskunnan kuin monissa muissa maissa. Ja enemmänkin on kysymys siitä, että meidän täytyy puolustaa niitä arvoja ja saavutuksia juuri tämän yhteisyyden ja yhdenvertaisuuden kannalta, mitä avoimuuden kannalta, mitä me olemme saavuttaneet. Se oli osa minun yliopistourani alkua ja osa tämmöistä ja hyvin tärkeä osa siinä, että mitenkä integroiduin sitten tähän tiedeyhteisöön ja yliopistoyhteisöön. Minähän oli vasta pari vuotta aikaisemmin nimitetty virkaan täällä. Yhtenä kunniatohtoreista oli tämä meidän diplomaattikunnamme, kai hän oli diplomaattikunnan vanhin silloin, suurlähettiläs Gripenberg. Ja hänen tapaamisensa oli kyllä verraton elämys. Hän oli todella vanhan, hyvän ajan diplomaatti, aivan kansainvälistä huipputasoa, joka oli niin kuin oli silloin mukava todeta, että meillä Suomessa on todella aivan loistavia maailmanluokan diplomaatteja. Hän ei ollut ehkä ainoa, mutta ehkä kaikkein edustavin. Ja hän oli todella vanhan hyvän ajan diplomaatti ja herrasmies. Yksi pieni osoitus tästä oli siinä, että hän valmistautui erittäin huolellisesti tähän promootiotilaisuuteen. Minä muistan, kun muutama päivä ennen tilaisuutta hän soitti minulle ja hän oli tärkeä kysymys. Ja se koski hänen pukeutumistaan tähän varsinaiseen promootioaktiin. Meillä oli ongelmana se, että hän halusi tietysti kunnioittaa tilaisuutta niin hyvin kuin on mahdollista. Mutta silloin tuli hänelle vastaan kysymys, että mikä on se suuri kunniamerkki, mitä hän käyttää? Siellä on yksi provotessa, vaan yksi rakkitilaisuuksessa, vaan yksi suuri kunniamerkki. Ja hänen ongelmalla oli se, että hänen huomattavin kunniamerkkinsä oli ruotsalaisen Vaasa-ritarikunnan, oliko se sitä suuristi vai mikä, joka on erittäin arvostettu. Mutta hän oli ongelma, että voiko hän suomalaisessa promootiotilaisuudessa käyttää ulkomaista kunniamerkkiä, suurimpana kunniamerkkinä. No eihän minulla ollut mitään aavistustakaan, mikä käytäntö on, mutta mä tiesin myöskin, että minulla täytyy olla varma mielipide tästä, jolla minä yhtään epäremmätä sanon, että tiedän kansainvälistä, että totta kai herra sun lähettiläs käyttää sitä, mikä on kansainvälisessä katsannossa suurin. Ja eikä kukaan sitten ainakaan jälkikäteen ole moittinut tästä etikettivirheestä, eikä kuulepa häntäkään. Siellähän näissä Suomessa näitä kunnia- tohtorin arvomerkkiä, niihin kuuluu miekka. Ja tietysti tavalliset tohtorit hankkivat itse omat miekkansa, se on heidän oma vastuunsa, mutta yliopisto on vastuussa tietysti kunniatohtoreiden miekoista, eikä niitä nykyaikana niin kovasti tehtailla missä tahansa. Ne on ainoastaan yksi tehdas Saksassa, joka valmistaa todellisia miekkoja, niin kuin nämä ovat todellisia miekkoja. Mutta ne olivat, siellä tuli joku sekaannus, enkä me saaneet kunniatohtoreiden miekkoja ajoissa, jolloin meidän piti mennä ihan päivää paria aikaisemmin kapula kiertämään ja lainata aikaisempien tohtorien miekkoja tähän lavastaaksemme tämän aktin, ja jolloin sitten täytyy nolona kertoa, että meidän täytyy sitten korvata nämä lainaviekat sitten myöhemmin oikeilla miekoilla, kun ne saapuvat sitten Saksasta aikana. No, oli tämmöistä pieniä piirteitä, jotka liittyvät pieniä komelluksia, jotka liittyvät tämmöisiin juhlamenoihin noin melkeinpä välttämättä. Jotenkin vuosia aikaisemmin oli
ollut olisi filosofisella tiedekunnalla promootio. Ja silloin tämä promootio, joka oikeastaan oli valmistavasti mennyt professori Reuterin puheelle ja kysynyt, että mitä hän tekisi, jos hänen tytärtään pyydettäisiin julkisen yleiseksi Seppeleen siteraattoriksi. Ja olen sanonut lyhyesti konkurssin. Ja jolloin, mutta tiedekunnassa meillä ei ollut sellaisia ongelmia, koska Seppeleen yleisnäisepileisteatterina oli professori Puntilan tytär. Ja Puntilalla ei vain ollut se, että hän oli resursseja, ehkä ei kulttuurinen haasta, mutta kulttuurinen haasta kannattavien esimerkiksi Huhtamäki-yhtiöiden kannalta, että hänellä ei ole tarvinnut pelätä konkurssia. Ja myöskin hänellä oli tietysti oma intressi, koska tämä on erittäin hyvää politiikalla, erittäin hyvää julkisuutta. Ja vaan minä siis juhlaiminen ohjelma, minähän minun piti pitää jotenkin silmällä tämäkin myös. Ja myöskin minulla oli mielessäni se, että ei tämä tästä nyt saa, täytyy olla hyvin tarkka tasapainossa akateemisten arvojen ja tämän muuten julkisuuden kanssa. Se oli myöskin aitio vaikka suomalaiseen poliittiseen elämään. Siellä oli minun kollegoitteni joukossa ihan Suomen politiikan keskeisiä henkilöitä, Mauri Puntila ja myöskin Jan Magnus Jansson. Ja tietysti tuli minun kollegojani ja myöskin oli muita julkisen elämän näkyviä aamoja. Ja se on hyvin hauskan ja mielenkiintoisen lähikuvaan sitten näyttäkään näkökulman ensinnäkin kansalliseen politiikkaan, mutta myöskin tietysti asian toinen puoli, että tähän siihen liittyy aina sitten tämä yliopistopolitiikka, jos niin saa sanoa, ja ehkä näiden kahden vertailu myöskin, jotka niiden väliset erot ovat aika hauskoja ja huvittavia jollakin tavalla. Olla hyvin suuri vaikutus, huomattava asema julkisessa politiikassa puolueen johtajana jopa, ja silti ei heidän ominaispainonsa yliopistopolitiikassa ole lainkaan niin suuri. Tämä oli hyvin opettavainen ja hauska politologian oppitunti sisältäpäin katsottuna. Minun johdollani hän kehittyy suuri osa seuraavaa filosofipolvea Suomessa. Joskus mä lasken, että oliko se yli puolet Suomen filosofian professorista, niin minun entisiä oppilaita, tai olet mukana työryhmässä. Että kyllä, siis mä olin pitkään erittäin läheisessä ja koko ajankin läheisessä suhteessa Suomeen ja Suomen filosofiaan. Kun joskus vuoden 50 tiedolla Bertrand Russell, tämä kuuluisa englantilainen filosofi, sai kirjallisuuden Nobel-palkinnon. Sinä vuonna annettiin jostakin syystä kaksi kirjallisuuden Nobel-palkintoa, joista toisen sai amerikkalainen William Faulkner. Ja sen mikä mä muistan tästä tilanteesta lukeneeni oli se, mitä Svenska Dagbladetin pakinoitsija, sosieteettien pakinoitsija Karne Mumma kirjoitti siitä, miten nämä herrat esiintyivät siellä. Ja hän raportoi, että mistä Faulkner näytti ilmeisen kiusautuvalta flagissa. Oli melko selvää, että herra Faulkner ei ollut koskaan ennen esiintynyt flaggipukuisena. Mutta sen sijaan Bertrand Russellista
englantilaisesta aristokraatista kyllä näki, että hänellä tosiaan ei ollut frakkeja ensimmäistä kertaa päällä. Mutta ehkä hänen frakistoa myöskin näkyy, että hän sieltä ensimmäistä kertaa pöytätrasseen yllä. Jolloin minä kauistuin ja muistelin vanhaa frakkeja, joka oli jossakin komerossa Helsingissä. Ja sanoin, että jos Uppsalan yliopisto kunnioittaa minua näin mahtavasti, niin minä yritän pitää puoleni, vaan sen mukaan ja tilasin uuden frakin lontolaiselta bespoke-räätäliltä. Ja sitten toteutinkin tämän yrityksen sitten, että ainakaan siinä suhteessa ei mun tarvinnut hävetä siinä seurassa. Jossakin mielessä suurimmat kunnianosoitukset ovat kunniatohtorin arvot Itä-Euroopan yliopistosta, Puolasta ja Romaniasta, koska siellä annetaan kunniatohtorin arvoja yksi kerrallaan. Ja kuitenkin ne on koko yliopiston tilaisuuksia, että siellä on todella on niin kuin, se on, siellä joutuu kyllä todella niin kuin huomatuksia. Ja mulla on siinä Krakovasta. Se oli erittäin mieluinen muisto, kun sieltä sain kunniatohtorin arvon. Ja sen sanottiin, että kyllä ne tietysti huomaattivat, että olen hyvässä seurassa siellä, että aikaisemmista kunniatohtoreista oli tosin oman yliopiston kasvatti, ja hän oli täysin professori, mutta hän oli hänestä myöhemmin tuli paavi. Että kyllä meillä on hyvässä seurassa tässä suhteessa. Minä sanoisin sen, että pitää yrittää. Suomessa tyritään, Suomessa ei oikein aina niin kuin aseteta rimaa tarpeeksi korkealle. Ja ovat tarpeeksi hyvässä mielessä kunnianhimoisia. Meillä Lounasmaahan aikanaan hänen yksittäinen teemoja, niin kuin hänen muistamissaankin on, että pitää yrittää, ei pidä jäädä pikkuasioihin kiinni, että pitää uskaltaa tutkia todella tärkeitä ja keskeisiä asioita, ja mitä hän sitten tekikin. Ja toisaalta tietysti täytyy olla mittapuut ja pystyä sijoittamaan sitten omat työnsä sitten kansainväliseen asteikkoon, mutta yrittää pitää. Niin kuin hän kai sanoi, mikä sen muistelmiensa nimenä on, että ei täällä napilla pelata. Pitäisi sanoa, että ei, täällä pitäisi pelata napilla, sitä hän tarkoitti tässä. Että se on hyvä, oikein ymmärretty kunnianhimo on erittäin tärkeä tieteellä suomalaisen. Samaiset tieteellä. Muistatteko valtiotieteellisen tiedekunnan syntyä? Sehän perustettiin vasta sodan jälkeen sitten, oliko se 46 tai perustettu? Se oli liian nuori, mutta kyllähän sitä on muistajallahan siitä esimerkiksi väitetään, että syy, minkä takia käytännöllisen filosofian professori tuli valtiotieteellisen tiedekuntaan, oli se, että sen silloinen haltija oli niin epäsuosittu, että enemmistö professoreja, jotka olivat jostain kielisessä osastossa, niin äänestivät heidät pois sieltä valtiotieteellisen tiedekuntaan, koska he olivat enemmistö siellä.